Tästä sitten rappuset ylös ja rapsi kirpparille. No niin, kirpparikierros jatkuu ja mä löysin rampeja naukkis ja Uuno Turhapuro muuttaa maalle. Löysin 2D-pintä, ei löytänyt pelkkää rampeja naukkista. Niin... Kirpparikierros jatkuu. Kyllä. Siitä puhelin Eriksson. Siitä Eriksson tulille sitten. Tästä olisi vahvistinta. DVD soiti joku juttu ja siitä stereot ja siitä mukaan. Ja pianosoittoa. Sellaista. Mikä jumppanauta tässä on? Wow. Wow, kun mä pelästyin. Tähän menee. Joku jalkajumppanauta. Oi, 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 oi. Hitto, joku jalkajumppanauta. Tää on pyörii kuin mikäkin tässä. Hitto, mä pelästyin. Miten se toimii? Mulla on lenkkarit jalassa. Toimii hyvin noi lenkkarit jalassa. Kerellään skattelemaan sitten. Sitten, pitäisikö golfia antaa pelaajille. Kunto pyörii. On jonkunlaista. Tässä on jo. Siinä on semmoinen kone, housuja. Silmälasi kotelo. Siinä olisi kytsausliinakin. Siinä olisi jotain DVD:tä. Olisi DVD:tä, missä ei ole muuta. Siinä olisi DVD:tä. Sellaista olisi nyt tarjolla. Siinä olisi puhelinta tarjolla. Ai, oi mikä herkku, oi mikä herkku. Hitto. Hitto, kun taisi vähän paremmassa kunnossa, niin mä ostaisin heti tämän kympillä. Mutta se olisi vähän paremmassa kunnossa, tämä Sony Ericsson. Niin. A1018S, niin ostaisin heti pois, jos taisi paremmassa kunnossa. Hano. Kauta, mikä herkku. Voi morjes. Nyt katsotaan DVD:t läpi. No ei tässä oikeastaan ole mitään sellaista, mitä voisi ajatella katsoa. No ei ollut semmoista, tuossa on jotain muita elokuvia. Ja... No tuossa on rivisaappaita. Sitten olisi... Ja kenkiä. Semmosta. Siinä olisi kello-osastoa ja... Semmosta. Mitäs muuta täällä on sitten? Kaikenlaista jännää täällä on saappaita. Sellaista tavaraa täällä tällä kertaa on tarjolla. Tässä on kaikenlaista. Täällä olisi puhelinta ja... Lapsille on kyllä tavaraa ihan mukavissa merkeissä on. Tällaiset tavarat tällä kertaa täällä. Niin
olisi tarjolla. Mulla oli tää C-kasetilla. Se. Tai joo, onks tässä? Lätkäkortteja. Siinä on semmoinen lukkakin. NHL 15 PS3. Panda. Leikkinuncha. Semmosta. Semmosta täällä löytyy. Mitäs muuta? Tässä on. Siinä olisi. Pieno soi. Ei ole on polkimetkin, mutta se soi. Siinä on vähän värejä. Semmosta. Täältä löytyy nytten. Stereot jo. Löytyy kyllä. Toi on hyvä soitin toi. Se on näppärä soitin se. Ja sitten on vanhoja ompelu seuraakin ois. Mutta... sitten jatketaan. No niin. Nyt päästään oikealle osastolle. Kummankaa. Ei. Ei vielä ole sellaista, mitä meikäläiselle merkittävää. Sorukokirja. Tässä on kaikenlaista. Tavaraa pizzaleikkuria ja... muuta sellaista. Smurfit löytyy ja...
Harry Potteria ja Simpsonia. Lukulasit. Hitsi kun ei oo, onks nää iPhonein näitä vaihtohihnoja, ei käy meikäläisen älykelloon tämmösen. Hitsi jos ois käynyt, niin mä olisin kyllä heti kattonut tästä. Vaihtohihnat älykelloon, mutta kun ei käy, niin ei käy. Täällä kyllä on tavaraa, vaikka muille ei jakaa. Työkaluista lähtien on sitten tavaraa on. Kempin hitsauskonekki. Ja semmoista. Joo, jatketaan taas tähän. Täällä on kaikenlaista tavaraa tässä. Nyt on Blu-rayta jonkun verran. Mikä täällä olisi HP:n? Täällä olisi HP:n tulostinki. Täällä tulostin on varmasti. Onko täällä tulostin varmasti? On se täällä tulostin. Kyllä täällä joku täällä näyttäisi olevan täällä. Onko se, lähtisikö se, paljon se lähtee? En tiedä kuinka lainen se on. Star Wars, vesi Star Wars pyssy, Harrison Ford. Lost, 3 Lost elokuvaa ja semmoista. Kello. Siinä olisi kellojakin aika lailla. PS2:lle on hyvin pelejä. Siinä olisi puut, kengät. Sellaista tavaraa olisi tarjolla tässä hyllyssä sitten. Joku kamera. Mä rupeen tällä tekemään videota tällaisella. Kympillä saisi tämmösen. Otetaan tällaisella kuvaan sitten.
lasit. Nukat poistetaan. Pikkurasia. Marilyn Monroe. Marilynin kuvalla varustettuja pikkurasioita. Alias peli. Siitä valokuvia ottaan. Pentax PC55, tällä otetaan heti. Normataan heti ottaan kuvia ja tois pitänyt pitää kiinni toi silmä, toi suoja tuossa. No, nyt se on suojattu toi linssikin. Mokka masteria, vanhempaa mallia. Sitä semmoinen ja täällä olisi. Jee. Tennyöriä ja täällä oli vaatteita vaan. Vaatteita on. Tämä osio. Kaikenlaista sitä täältä löytyy. Kiitos. Nintendo DS. Oi, mikäs tää on? Toi oli elokuva. Star Trek elokuva, se olikin VHS puolen elokuva, se olikin sitten. Ja sit on PClle toi. Word Alert, muistan pelinkin. Vaatteita. Mitkäs? Ai, tässä on joku kesäkengät. Ei ollut semmoinen. Ei ole hyvä. Eiku tappara. No niin, tapparat. Mutta vähän liian pienet meikäläisen jaloille. Kelloa ja muuta. Siinä olisi Polarin älyranneke. DVD. Joku autokamera. Joo, ei tässä muuta kuin jatketaan.
jatkaa sitten taas kattelemista. Joo, siinä on semmoista. Oi, kattokaa sinne. Mitkä kengät? Ei ihan mahdu meikäläisen jalkaan. Hitsi. Siinä olis kyllä komeet. Olis kyllä komeet. No tossakin on tommoset aika isot. Tässä on mitään ilmeempää, jatketaan tästä.